Suomalaisen True Crime-maailman top 10 moottoripyöräkerhojen rikostarinat. Tiesitkö, että Suomen alamaailmassa on ollut konflikteja, jotka ovat olleet kuin suoraan elokuvista, ampumisia, salakuljetusta ja jopa räjäytyksiä? Tänään sukellamme 10 tunnetuimman suomalaisen moottoripyöräjengin rikostapauksen synkkään historiaan. Cannonball MC oli pitkään Suomen suurin ja tunnetuin moottoripyöräjengi, joka toimi järjestäytyneen rikollisuuden ytimessä. Jengin toiminta kattoi huumekaupan, kiristyksen, väkivallan ja muun rikollisen liiketoiminnan. 2010-luvulla poliisi käynnisti massiivisen operaatioiden sarjan jengin toiminnan pysäyttämiseksi. Useita keskeisiä jäseniä pidätettiin ja heidän chaptereitaan, paikallisosastoja, suljettiin ympäri maata. Cannonball MC:n organisaatio hajosi merkittävästi pidätysten ja raskaisiin vankeusrangaistuksiin johtaneiden oikeudenkäyntien myötä. Tämä oli suuri voitto viranomaisille järjestäytyneen rikollisuuden vastaisessa taistelussa, ja se jätti aukon Suomen rikolliseen alamaailmaan. Cannonballin romahdus ei kuitenkaan täysin poistanut järjestäytynyttä rikollisuutta, sillä sen tilalle on noussut muita toimijoita. Jani Uotila, Cannonball MC:n entinen presidentti, oli keskeinen hahmo jengin toiminnan organisoinnissa. Häntä syytettiin useista vakavista rikoksista, kuten kiristyksestä, pahoinpitelyistä ja talousrikoksista, jotka liittyivät Cannonballin rikollisiin liiketoimiin. Uotila käytti asemaansa pelotteena, ja hänen johtamansa toiminta aiheutti laajaa pelkoa ja vahinkoa. Poliisi kohdisti erityistä huomiota Uotilaan ja hänen johtamaansa jengiin, ja useat tutkinnat johtivat hänen pidätykseensä. Lopulta hänet tuomittiin pitkäksi aikaa vankeuteen, mikä edusti symbolista iskua Cannonballin vaikutusvaltaa vastaan. Uotilan tuomio heikensi jengin toimintakykyä merkittävästi ja osoitti, että jengijohtajat eivät ole lain ulottumattomissa. 1990-luvun lopulla Suomi joutui osaksi kansainvälistä moottoripyöräjengien konfliktia, kun Bandidos MC ja Helvetin enkelit alkoivat taistella vaikutusvallasta Pohjoismaissa. Suomessa tämä kilpailu kärjistyi väkivaltaisiksi yhteenotoiksi, jotka sisälsivät ampumisia, pommi-iskuja ja kostoiskuja. Jengien yhteenotot liittyivät usein huumekauppaan ja muihin rikollisiin toimintoihin, joista molemmat jengit halusivat hallita suurta osaa. Poliisi lisäsi resurssejaan tilanteen rauhoittamiseksi, mutta yhteenotot jättivät jälkensä suomalaisen rikollisuuden historiaan. Lopulta jengien välinen konflikti laantui avoimen väkivallan osalta, mutta kilpailu huumekaupasta ja rikollisista markkinoista jatkuu taustalla. Marko Lönnqvist oli entinen Cannonball MC:n jäsen, joka irtautui jengistä ja päätti kertoa elämästään julkisesti. Hän julkaisi kirjan Elämäni gangsterina, jossa hän avasi jengielämän synkkiä puolia, kuten väkivaltaa, pelon ilmapiiriä ja petollisuutta. Kirjan julkaisu herätti suurta huomiota ja tarjosi ainutlaatuisen näkökulman moottoripyöräjengin sisältä. Lönnqvist yritti aloittaa uuden elämän, mutta kohtasi henkilökohtaisia ongelmia, kuten terveysongelmia. Hän kuoli sydänkohtaukseen vuonna 2018 vain vähän sen jälkeen, kun hän oli aloittanut uransa kirjailijana ja puhujana. Hänen tarinansa on monelle varoittava esimerkki siitä, miten jengielämä voi vaikuttaa ihmisen elämään ja kuinka vaikeaa siitä on irtautua. Helvetin enkelit olivat osallisina laajassa huumeiden salakuljetus- ja jakeluvyyhdissä, joka paljastui poliisin pitkäaikaisessa tutkinnassa. Operaatio osoitti, kuinka vahvasti jengi oli mukana kansainvälisessä huumekaupassa, ja sen seurauksena useita jäseniä pidätettiin ja tuomittiin. Huumeita salakuljetettiin Suomeen suuria määriä, ja niitä levitettiin jengin verkostojen kautta ympäri maata. Tämä rikosvyyhti toi julkisuuteen jengin rakenteet ja toimintatavat, ja se osoitti viranomaisille, kuinka järjestäytyneitä ja kansainvälisiä jengien rikolliset toimet voivat olla.
Lopulta oikeudenkäynnit johtivat raskaisiin tuomioihin, ja poliisin onnistuneet operaatiot heikensivät jengin toimintaa Suomessa. Jari Aarnio, Helsingin huumepoliisin entinen päällikkö, tuomittiin laajoissa oikeudenkäynneissä muun muassa törkeästä huumausainerikoksesta, törkeästä virka-aseman väärinkäytöstä ja törkeästä lahjuksen ottamisesta. Oikeudenkäynnin aikana nousi esiin väitteitä, että Aarnio oli ollut yhteydessä Cannonball MC:hen ja käyttänyt jengin jäseniä esimerkiksi huumekauppaan ja rikollisten välien selvittämiseen. Väitettiin, että hän käytti Cannonballia eräänlaisena välikätenä, jotta hän voisi peittää omat osallisuutensa rikoksiin. Tämä tapaus herätti valtavaa huomiota, koska kyseessä oli korkea-arvoinen poliisi, jonka oletettiin taistelevan järjestäytynyttä rikollisuutta vastaan. Lopulta Aarnio tuomittiin pitkäksi aikaa vankeuteen, ja tapaus paljasti poliisin ja järjestäytyneen rikollisuuden mahdolliset kytkökset, heikentäen osaltaan yleistä luottamusta poliisiin. Cannonball MC ja Helvetin enkelit kilpailivat ankarasti rikollisista markkinoista Suomessa, erityisesti huumekaupan, velanperinnän ja muiden rikollisten toimintojen hallinnasta. Tämä kilpailu johti toistuviin väkivaltaisiin yhteenottoihin, joissa käytettiin aseita ja kohteena olivat myös jengien jäsenten omaisuudet, kuten klubitalot ja moottoripyörät. Joitakin tapauksia pidettiin kostoina, kuten ampumisia ja pahoinpitelyjä. Poliisi yritti hillitä tilannetta, mutta vaikutusvalta-alueiden hallinta pysyi pitkään jengien suurimpana konfliktin aiheena. Lopulta poliisin lisääntynyt toiminta ja oikeudenkäynnit hillitsivät avointa väkivaltaa, mutta jännitteet kahden suurimman suomalaisen moottoripyöräjengin välillä jatkuvat edelleen taustalla. Satudarah MC, Hollannista lähtöisin oleva moottoripyöräjengi, yritti laajentua Suomeen 2010-luvulla. Jengin maihin nousu herätti nopeasti muiden Suomessa toimivien jengien, kuten Helvetin enkelien ja Bandidos MC:n, vastustusta. Satudarahin jäsenet joutuivat tappeluihin muiden jengien kanssa ja tulivat myös poliisin tarkkaanan seurantaan. Suomalaisilla viranomaisilla oli jo aiempaa kokemusta muiden jengien torjumisesta, ja he toimivat nopeasti, jotta Satudarah ei pääsisi vakiinnuttamaan asemaansa. Jengin toiminta Suomessa jäi lyhytkestoiseksi, eikä heillä ollut mahdollisuutta perustaa vakituisia chaptereita tai laajentaa vaikutusvaltaansa. Tämä osoitti, että poliisin ja muiden jengien painostus voi tehokkaasti estää uusia toimijoita pääsemästä mukaan Suomen rikolliseen kenttään. Bandidos MC:n jäseniä on tuomittu lukuisista huumerikoksista, joissa salakuljetettiin ja levitettiin suuria määriä huumeita, kuten amfetamiinia ja kokaiinia. Jengillä oli yhteyksiä kansainvälisiin rikollisverkostoihin, joiden kautta huumeet kuljetettiin Suomeen. 2010-luvulla poliisi käynnisti useita operaatioita jengin toiminnan pysäyttämiseksi, mikä johti pidätyksiin ja raskaisiin tuomioihin. Tapaukset osoittivat, kuinka vahvasti jengi oli mukana kansainvälisessä huumekaupassa. Samalla ne toivat esiin Bandidos MC:n strategian, jossa he käyttivät alihankkijoita rikosten toteuttamiseen. Poliisin toimet johtivat kuitenkin Bandidosin toiminnan heikkenemiseen Suomessa, ja jengin toimintaa on sen jälkeen tarkkailtu entistä tiiviimmin. Helvetin enkelit alkoivat laajentua Suomessa 2000 vuosikymmenellä perustamalla uusia chaptereita eri kaupunkeihin, kuten Helsinkiin, Tampereelle ja Turkuun. Tämä laajentuminen lisäsi heidän näkyvyyttään ja vaikutusvaltaansa rikollisessa alamaailmassa. Jengin jäseniä on yhdistetty moniin vakaviin rikoksiin, kuten huumeiden salakuljetukseen, väkivaltaan ja aseiden hallussapitoon. Poliisi on tehnyt useita ratsioita Helvetin enkelien tiloihin ja pidättänyt useita jäseniä rikoksista epäiltynä. Näiden toimien seurauksena jengin vaikutusvalta on heikentynyt jonkin verran, mutta se on edelleen yksi tunnetuimmista moottoripyöräjengeistä Suomessa. Helvetin enkelien laajeneminen on myös kiristänyt kilpailua muiden jengien, kuten Cannonball MC:n ja Bandidosin kanssa.